Hakaniemen projektille kuuluu tällä hetkellä aika hyvää, eli silta, mikä tuossa takana rakentuu, niin saadaan teräslohkoja nostettua paikalleen ja saatiin noin perustukset valmiiksi ja nyt tämä lohkojen nostaminen on seuraava iso ja se nyt tästä talvi menee siltatiimoilta. Siltavuoren rannassa on tehty porapaaluseinää koko vuosi ja se valmistui ja uskon, että ympäristön ihmiset on todellakin tyytyväisiä, kun me lopetetaan se 6 kuukautta kestänyt kilikuttaminen. Koko ajan ollaan menossa niin kuin parempaan suuntaan, eli paalutustyöt me ollaan varmaan tehty 75% Hakaniemen ja Merihansillan paalutuksesta nyt, niin koko ajan vähenee se niin sanottu ryskääminen, eli rupeaa näkymään niin kuin valmista pintaa, että ei vaan aina tongita ja revitä uusia paikkoja auki, vaan päästään maan pinnalle, koska tämä vuosihan ollaan tehty kaikkia semmoista, mikä ei oikein ole näkynyt kellekään. Se, että kaikki on valmista, niin kyllä se on sen meidän projektin 26 vuoteen mennessä, mutta kyllä varsinaisesti enemmän melua tulee varmasti sitten, kun päästään 24-25 vuonna purkamaan tuota vanhaa siltaa, niin sitten on ryskettä ja pauketta. Kruunuvuoren sillan välitukien rakentaminen on tällä hetkellä hyvällä mallillaan. Rakennetaan sekä täältä Kruunuvuoren rannan puolelta että Palosaaren rannan puolelta. Kaikki välituet on työn alla ja välituet valmistuu kesällä lukuun ottamatta pylonia. Taustalla tapahtuu aputukien rakentamista ja aputukia tulee kaikkien 10 kappaletta. Ja näiden aputukien päälle nostetaan vinoköysiosuuden suurlohkot, mitkä nostellaan tulevana kesänä merinosturilla paikalleen. Tällä hetkellä ympäristörajoitteita ei ole päällä. Seuraavat ympäristörajoitukset astuu voimaan tuossa huhtikuun alussa, jolloin taas tämä Tekosaaren alue rauhoitetaan lintujen pesinnälle 3 kuukaudeksi. Ja töitä jatketaan tässä taas heinäkuun alussa. Kruunuvuoren silta valmistuu siihen malliin, että päästään kiskoja asentamaan vuonna 2025.